Hirveä lemu. Mikä ihme täällä haisee? Mä en nyt oikein ymmärrä. Milloin sä oot siivonut viimeksi? Tulisiko se vessasta? No nyt kyllä haisee. Musta mies! Milloin te näitte autonne viimeisen kerran? Mikä todistaa sen, että teitä käytettiin hyväksi? Musta mies. Rauni! Jos ensiksi sanon, että lämpimät onnittelut, niin osaatteko arvata, mistä onnittelut? Mutta on se hieno, kun on saanut kruunun päässä. Meni vaan nahkapilalle. Huomattavasti yli 500 kiloa. Ei, älkää naurako. En mä olla lopun ikäni komerossa. Ei meillä ole täällä kuin kalapuikkoja. Eikä tule. Ei, älkää naurako. Ootteko te varmasti muistanut vetää vessaan? Mistä syystä Anu itkee? Mutta tämähän on musta mies. Niin, aivan oikein. 69. Haista ite! Haista ite! Rauni! Ootko kotona? Rauni! Mutta tämähän on musta mies. Mitä tästä pitäisi oppia? Minä olen ihminen muistaakseni. Se on siinä. Eduskunnan tiernapojat. Tuli se! Lopulta mun piti turvautua perinteisiin menetelmiin. Ootteko te varmasti muistanut vetää vessaan? Mä en nyt oikein ymmärrä. Mutta tämähän on musta mies. No nyt kyllä haisee. Mä en nyt oikein ymmärrä. Milloin sä oot siivonut viimeksi? Mistä syystä Anu itkee? Mikä todistaa sen, että teitä käytettiin hyväksi? No tämähän on Hanna lypsykone. Kai sä nyt oot huomannut minkälaiset meijerit silloin nykyään. Se on siinä. Eduskunnan tiernapojat. Tuli se! Mä en nyt oikein ymmärrä. Mutta tämähän on musta mies. No nyt kyllä haisee. Mä en nyt oikein ymmärrä. Milloin sä oot siivonut viimeksi? Mistä syystä Anu itkee? Mikä todistaa sen, että teitä käytettiin hyväksi? Rauni!